selvitykset ja vasta sitten viedä asian eduskunnan käsiteltäväksi. Asian jatkokäsittelystä vastaavan Vapaavuoren mukaan perusteellista selvittämistä puoltaa sen juridisen puolen monimutkaisuus. Urpilainen haluaisi eduskunnan tekevän nopeasti uuden päätöksen Fennovoiman ydinvoimalan luvasta. TV1 ykkösaamussa vierailleen Urpilaisen mielestä lupakäsittely on perusteltu siksi, että venäläinen Rosatom on tullut mukaan hankkeeseen. Urpilaisen mukaan valtiovallan on tuettava ydinvoimalahanketta luvan ripeällä uudelleen käsittelyllä. Tämä siitä syystä, että sitä kautta poistuisi se epävarmuus Fennovoiman ydinvoimalahankkeen yltä, kun eduskunta olisi sen uudelleen käsitelty. Mielestäni se olisi avoin, se olisi demokraattinen tapa toimia. Se ehkä lisäisi myöskin hankkeen hyväksyttävyyttä kansalaisten keskuudessa. Ja tämä ei olisi mielestäni uusi